koko ilta. Sä nähdä, tuleeko kotiin ajoissa. Mäkin halusin katsoa Sasun kanssa leffaa kotona kaksi. Mut Sasusi katsoo taas urheilua. No ei mun ja Marko suhdekaan oo tunteilua. Ja Marko muutenkin haluu tehdä sitä ja tätä. Vittu mikä sika, mikset sä jo sitä jätä? Ortin Sasua makkariin, se äänitti mieluummin biisejä. Ens kerralla kyllä ajo jalkani kiivetä. No niin on minäkin tehnyt ja ihan ärsytyksen takia viimeksen sen pyykkäjä pessy. Sä Marko siivouksen osallistuu itsekin. Toi pitää kertaa kun koskee mun tissejä. Toi Sasuka on viitsinyt mua hipeleidä. Siksi peiton alla joudun tekee itse töitä. Markokin se haluu vaan pelkkää suuseksiä. Ja minä hoidan ehkä sun sekäytän duureksiin. Mentiin moikkaamaan häihin mun sukulaisia. Ja Sasu saatana vokotteli koko suvun naisia. Sen piti juoda kaljaa, mut ottikin huika tapiosta. Ja serkkutytön tissiäkin puristi muka vahingossa. Joo, ei toi yllätys ole, Markokin on samanlainen. Enkä ihmettele, jos noi ottais sänkyyn saman naisen. Harvemmin enää mitään herkkää hetkeäkään vietellään. Marko ei tuo kukkia, mut polttelee mielellään. Sasu saa nukkumapaikan taas sohvalle virittää. Se ei muistanut vuosipäivää eikä mun vanhempien nimiä. Jos saisin ruokaa, jos saisin kerrankin palautetta hyvää. Piti viettää ilta kaksi, mut Marko kutsui kaverit kylään. Kävin parturissakin, mut Sasulla ei raksuta. Se huomas sen kyllä, mut vasta parturilaskusta, jonka minä maksoin, kun Sasulta puuttuu tienesti. Kyllä sen taas huomas, älä ota Salosta mieheksi. Olin valmis tekeen kakuja vaihtaa sormukset, mut Sasu sanoi. Mä menen ottaa Markon kanssa oluset.